Erittäin mukavaa pikkulauantaita keskiviikkoa kaikille rakkaille kanavani katselijoille tasapuolisesti. Jep. Hei, illalla 9:30 tulkaapa linjoille. Otetaan pelkästään Dead or Alive 2. Doa 2 Maximit. Kyllä, ne tulee tänä iltana. Maximit. 111 000 X-voitto. No ehkä voidaan jotain muitakin pelejä pelata, mutta mainly Doa 2. Keskiviikon testipenkissä Pizza Romana. Kinkku ananas. Tämähän kuulkaas rakkaa. Rock and roll. Wow, wow. Kyllä ananas kuuluu pizzaan. Kyllä, kyllä, kyllä. Toimii. 4/5. Pizza Romanalle. Jep. Tämmönen pikainen pätkä. Tulkaapa illalla 21:30. See you.